sanoa, että Minecraftissa tämmönen pieni Minecraft on päivittynyt, vaikka ei pelastakaan monipeliserverillä, niin pelataan yksinpeliserverillä pitkästä aikaa. Mä ollaan tässä lähiaikoina sillä Teodöysin kanavalla pelattavalla servulla. Ei ole nyt sille Teodeysille tullut videolta, koska mä unohdin ne saliksen, niin ei ole tullut nyt, mutta nyt taas tällä Pieru-kanavalla alkaa tulemaan lisää videoita. Paljon. Niin. Ollaan tämmöisessä Eastwickevissä, en tiedä yhtään missä viime-jaksossa oltiin, kun tein semmoisen kanavan, silloin oli niin paska nimi, niin mä sitten otin sen poistoin. Ai niin. Mä tultiin jostain. Tultiin jostain tuolta ylhäältä. Mistä me tultiin? Mistä me tultiin? Tuolta. Niin, tiedetään, että tuolta tultiin. Ja täältä, tarkoituksen tässä jaksoissa oltais etsiä kaikenlaista arvokamaa täältä. Mä teen tommosen, että mä sitten tiedän, että mihin menee. Hei, aironia löytyy. Hippi. Joo, no eiköhän tää riitä nyt tää kaivos, koska me löydettiin kumminkin 3 timanttia. Niin, ja me tultiin. Mä löysin tän itse asiassa vasta äsken tän paikan, että täältä pitäis löytää. Yhtään missä me ollaan, mutta löydetään mennä kotiin, kun mennään ylöspäin. Niin, kuten huomaat, tuolla on aika paljon tämmöstä ihan ok kamaa, niin en ole cheatannut niitä kamoja, koska jotkut varmaan vihaa sitä, että jotkut cheattaa tekee niitä videoita, niin en ole cheatannut. Joo. Mulla on täällä tämmönen mun veneessä tämmönen hieno salamaja täällä, tämmönen paikka täällä ollaan. Täällä on vähän niitä muodokkaammaa, laitetaan taas noi timantit sinne. Mun pitää tehdä yksi juttu Mä en itse asiassa miten tehdään ämpäri, niin pitää käydä tuolla netissä nopeasti katsomassa. Googleeka ja siitä sitten Minecraft, kuinka tehdään sonko. No niin, se oli ämpäri sitten. Ämpäri menee roskeen. Joo. Hyvä, nyt tiedetään mitä ämpäri pitää. Nyt haetaan tosta ämpärille tänne vettä. Lagi. No niin, nyt tehdään semmonen juttu, että käydään tuolla mun kreivissä ja katsotaan yksi juttu. Skeleet kuuluu jostain. Missä se mun kreivi nyt olikaan? Tai no.
pitää etsiä paikka, missä on laavaa tuolla. Ui hemmetti, perkele. Nyt pitää tehdä nopea. Nyt tehdään semmonen juttu, että mennään tekemään diamond pitkiä, että voidaan hakata noin. Näin kun lumouspöytään, kato vois tehdä niitä. Sieltä tarvitsee jo 2 tommosta. Niin timupikki pitäisi tehdä, me saadaan se onneksi tehtyä. Mitä? Ruokapulla kuoli. Onkohan mulla? Hei, mulla on tossa ruokaa. No niin, ja nyt saatiin ruokapulla täältä ja jäikin vielä yksi. Kivaa. Hyvä Herran Jumala, eiks mulla ois? Vittujen vittu, nyt mä joudun menee niinku ihan turhaan takia niinku keräämään. Keräämään puuta, helvetti. Mennään sitten lumoa. Tää on... Kyllä nyt jossain pitää olla. No, pakko käyttää, ei nyt täällä vitti. Joo, mä teen semmosen jutun, että mä hakkaan tän ja laitan siihen kiveä. Niin sit se on hyvä. Näin. Ja nyt mä saan tehtyä. Tuolla sit olikin. Käytin sit ihan turhaan se. No niin, siinä on mun diamond pikki. Nyt otetaan kaikki mun chestin paitsi. Mun toi diamond pikki on ämpäri. Ja toi ämpäri, niin se laitetaan täyteen vettä. Kerätään noin vedet tuolle. No niin, ja sit mentiin caveen. Ja nyt vaikka sieltä mikä tulisi vastaan, niin mä taistelen niitä zombia ja endermanejä vastaan. Oi vitsi, mä just kivitartti taas matkan perällä. Sehän kävi nopeasti. Niin, kun toi Timu pikki alkaa. Nikolitella on muuten nykyään aika hyvä EMC. Joo, mutta nyt olisi varmaan aika lopetella. Jatketaan seuraavassa jaksossa. Moro!